Hyvää huomenta, Linda. Tervetuloa uutisaamuun. Huomenta. Kiitos oikein paljon. Kesytön elämäni kirjassa kerrot elämän käännekohtia, niin niitä iloisia, mutta myös niitä vaikeita. Niin millaista oli tehdä tuota kirjaa? Tämä on ollut pitkä prosessi. Mä aloitin noin 10 vuotta sitten, kun olin TV-ohjelmassa mukana Ruotsissa ja puhuin ensimmäistä kertaa bulimiasta. Silloin sen jälkeen tuli niin paljon palautetta sitten sukulaisilta, ystäviltä, sellaisille, joilla on syömishäiriöitä, että ne haluaisi kuulla lisää, että kirjoittaisin kirjan. Ja siitä se lähti, eli ihan syömishäiriöistä. Tämä on ollut todella niin kuin se rankkaa aikaa siinä alussa, just kun mä kirjoitin kaikki ne vaikeimmat asiat itsestäni silloin. Sitten on tullut muuta vaikeaa tässä loppupuolella sitten, kun tämä muuttui oma elämän kerraksi. Käsittelet kirjassa myös riitaa Peter Nygårdin kanssa, joka on nyt vangittuna. Kuinka kipeätä oli palata niihin muistoihin? No itse asiassa se ei ole niin, että mä oon mennyt takaisin näihin muistoihin tämän kirjan myötä, vaan koko tämä niin kuin Peter Nygård ja kaikki, mitä se on niin kuin mun elämässä tai elämään niin kuin aiheuttanut, niin se on ollut nämä kaikki 20 vuotta niin kuin mun elämässä koko ajan mukana. Että se ei ole mikään semmoinen, mitä mä en ole ajatellut. Se vaikutti niin kuin niin paljon kaikkeen. Mullahan terveys meni ja sitten myös se niin kuin halu elää pitkäksi aikaa. Ja sitten se vaikeutti niin kuin mun elämää niin jumalattomasti, kun oli... On ollut niin paljon lainaa, että se oli kallista touhua olla oikeudessa niin kuin tuommoista megamiljonääriä vastaan. Niin, 90-luvun lopulla sait kirjeen Peter Nygårdilta. Hän vaati 10 miljoonaa. Hän astui sen oikeuteen, vaati 10 miljoonaa kunnianloukkauksesta. Ja sulla on aikaisemmin ollut jo syömishäiriö, mutta riita Peter Nygårdin kanssa sitten. Siinä kävi niin, että sitten se syömishäiriö vaihtui pikemminkin bulimiaksi. Niin millaista aikaa tuo oli silloin? No semmoinen niin kuin, kaikki tuntui niin kuin ihan toivottomalta, että mä en niin kuin nähnyt mitään tietä ulos niin kuin tavallaan siitä tilanteesta, koska niinä vuosina, kun mä olin just siinä ennen pari vuotta asunut USA:ssa, niin siinä aikana mä olin oppinut sen, että Kaliforniassa just kun mennään oikeuteen, niin se on kyllä yleensä sit se, jolla on eniten rahaa, joka voittaa. Et ei se oikein, ei se ole sama systeemi kuin Suomessa tai täällä tai Ruotsissa, että ei se mene sen mukaan, kuka on oikeassa. Ja se tuli just silloin se semmoinen mun ylitse vaan, että en mä tämmöistä niin kuin pysty. Sitten toisaalta taas mä olin ihan siis varma siitä, että mä kuitenkin taistelen siis niin kauan, kun mä vaan pystyn ja niin kauan, kun mä vaan saan lisää lainaa ja pystyn niin kuin, mähän kiersin silloin tosi paljon ja tein paljon sellaisia esiintymisiä, joita mä ehkä ei olisi niin kuin pitänyt tehdä, koska oli liikaa töitä, mutta mun oli pakko saada kaikki rahat tilille, mitä voi saada. Sä elit tavallaan vähän sellaista kaksoiselämää silloin, eli esiinnyit upeissa tapahtumissa, edustit upeissa tilaisuuksissa, mutta kotona sä olit heikoimmillas. Sehän menee sitten semmoiseksi just tää bulimia, että se yleensä niinku sit pahenee ja pahenee ja vaikka joka kerta on se ajatus, että tää on aina, tää on viimeinen kerta ja inhoa itseään siis niin paljon, että sitä on niinku paljon tässä kirjassa semmoista niinku itse inhoa ja se ei tietenkään. Se oli semmoinen niin kuin kombinaatio sitä myös, että kun on huono itsetunto ja muutenkin ei oikein pidä itsestään. Ja sitten vielä niin kuin tulee toi, että ei edes onnistu sanomaan ei semmoiselle bulimia-paholaiselle, joka istuu tuossa olalla niin kuin ja komentelee. Niin se on aika rankkaa. Katsotaan nyt pieni kuva. Tämä on otettu vuonna 2005. Okay. Ja sä näet sen tuolta ruudusta. Joo. Ja sä oot sairastunut useamman vuoden bulimiaa jo. Joo. Eli 99 se alkoi, 2005 tämä kuva on otettu. Joo. Niin
Miten sä sanoisit tälle Lindalle, kenet sä näet kuvassa? Mä sanoisin, että uskalla kertoa jollekin. Mä hänen... Se oli ihan niin kuin vaan sit vuonna 2006, eli tämän seuraavana vuonna, niin silloin mä jouduin sairaalaan 3 kertaa, kun mä olin oksentanut rikkiä sisältä niin paljon. Oli niin paljon niin kuin kipuja. Ja 2 kertaa niin lääkärit vaan sanoi sille, että koska silloin mä myönsin ensimmäistä kertaa, niin kuin, että mä oksennan. Ja sanottiin mulle vaan, että lopeta, että älä enää oksena, niin sit se on niin kuin poissa, aivan kuin se olisi niin, kuin niin helppo juttu. Ja sitä se ei ole. Sen tietää jokainen, jolla on bulimia. Sitä ei pysty. Ilman apua ei pysty. Vaikka olisi kuinka muuten pärjäisi hyvin elämässä, niin sitä ei pysty lopettamaan ilman apua. Ja et ei, niin kuin, et älä häpeä sitä, että se on niin kuin sairaus. Koska senhän mun mies sit opetti mulle, että hän just sanoi, että mun ei tarvinnut, että mun ei pitänyt tuntea itseäni, niin kuin, että mä en ole huono ihminen. Sen takia, että mulla on se sairaus tai että mä oksennan. Ja just, että näitä takaiskuja tulee tulemaan, että niitä ei pysty lopettaa päivässä. Ja, mutta ne tulee ensin vähän tiheämmin, mutta sitten tulee harvemmin ja harvemmin ja sitten lopulta mä pääsen niistä eroon. Ja sitten yhtäkkiä mä sain niinku toivoa siitä. Ja hän sanoi, että tehdään niin, että sovitaan, että 2 vuoden päästä sä oot terve. Ja sitten hän oli niin kuin mun kanssa aina ja jos ei ollut fyysisesti läsnä, niin me puhuttiin toistemme kanssa niin kuin puhelimessa aina kun piti syödä. Ja me juteltiin ihan muista asioista, että ei siitä niin kuin sairaudesta, vaan että hän opetti mulle, niin kuin, että ruokailu on semmoista niin kuin normaalia, joka on, että se ei ole niin dramaattista ja negatiivista niin kuin syöminen ja sitten. Sitten mä vaan pikkuhiljaa, niin kuin se harvemmin ja harvemmin tuli niin kuin nämä ajatukset. Ja yhtäkkiä huomasin, että niitä ei ollut enää. Eli sulle ei enää ole tommosia ajatuksia tänä päivänä? Ei, mutta se kesti 3-4 kuukautta. Niin, että se on pitkä prosessi, mutta rakkaus pelasti sut. Tämä nykyinen aviomiesi Martin Kullberg. Kyllä. Aika ihanaa. Teillä on nykyään 2 lasta. Mm. Cecilia ja Olivia. Joo. Millainen äiti sinä olet? Ruotsiksi sanotaan, mä oon varmaan semmoinen hönsmamma, mä en oikein tiedä mikä se on suomeksi, mutta semmoinen, mä oon vähän ehkä liian semmoinen ylisuojeleva, mutta en mä tiedä, kiltti, vähän liian kiltti ehkä taas, mä oon aina ollut liian kiltti, mutta en mä tiedä. Kyllä mä varmaan äidin roolissa ja sitten viulistina, niin mulla on kuitenkin niin kuin hyvä itse tuntuu, että se on sitten niin kuin muut asiat, jotka on ollut semmoisia ongelmallisia mulle ja ulkonäkö esimerkiksi ja semmoiset asiat. Mm. Millaisia terveisiä sä laitat tai lähetät semmoiseen nuorille tytöille, jotka kamppailee itsetunnon kanssa ja ulkonäkökeskeisyyden kanssa tällä hetkellä? Oi, että siis tilannehan on aika... tai siis hyvin erilainen tänä päivänä kuin silloin, kun mä olin nuori. Mm. Silloin ei ollut edes nettiä, että oli niinku lehdissä vaan kaikki kuvat. Ja nyt on nämä just niinku instat ja kaikki, johon laitetaan niinku niin tekaistuja kuvia, että varmaan niinku paljon vaikeampaa tänä päivänä nuorena kasvaa ja just kaikki nämä paineet. Koska sitten taas kun näkee sitten monia tämmöisiä niinku influenssereita, kun mä oon sitten nähnyt ne niin sanotusti livenä, just Ruotsissa varsinkin, niin sitten sitä miettii, että onko toi edes sama ihminen. Että älkää niinku uskoko kaikkea, niinku, mitä näkee, ja että kaikki on, kaikissa on niin paljon kaunista sellaisina kuin ne on, että pitää rakastaa itseään. Hyvä.